Moi, ja tuu seuraamaan mun tallipäivää. Tai tallimaideita. Ekana haettiin poni sisälle. Ja mä vähän mietin, että missä se Vin on. Vin tuli sieltä niin vastaan, niin kuin aina. Sitten otettiin vaan poni sisään. Noin. Ja let's matkaan. Vin vähän katto sinne sen perään. Sitten päästiin talliin, aloin harjata. Sitten mä olin harjaillut sen ja otin kaviot. Sitten mä otin varusteet. Sitten mä varustin sen. Mä unohdin kuvata, mut siis meni ihan tosi hyvin. Sitten mä otin varusteet pois. Me mentiin siis pellolle kiitolaukkaille. Sitten mä harjasin ponin pois. Sitten Vin päätti pissata tuohon. Niin sitten mä siivosin ne. Tai no laitoin purua. Mä oon aihuttanut. Sitten mä tein Vinille ruuan. Ja Vin sai aika paljon, koska se oli nätisti pellolla. Anteeksi, mun koe tuli tähän. Häirit mamma. Mut siis, niin siis tässä teen Vinin ruokia. Se oli tosi nätisti pellolla, vaikka mentiinkin aika kovaa. Sitten vielä Ponskille porkkanat. Siitä niin matkaan nätti poni odotti siellä. Ja sit mä vaan syötin sen. Siinä oli aika kova kiire syömään, mutta oli varmaan aika kova nälkäkin, no en mä tiedä. Siihen sitten se poni söi nätisti. Sitten mä vein Vinin karsinaan. Varusteet paikoilla, moikka!